No niin ja hei vaan kaikille taas. Eli tässä osiossa hyppäämme kestävyydestä ja aamupäivän erilaisista visioista ja linjoista siihen, että miten oikein käytännössä nämä kaikki saadaan aikaan. Eli kyse on totta kai tietopolitiikasta, mitä se oikein meinaa ja toisaalta, että mikä on yhteys tietopolitiikan ja tutkimuksen välillä ja minkälainen dialogi näissä väleissä oikein onkaan. Eli onko digipolitiikkaa, miltä näyttää meidän digipolitiikka? Meillä on täällä livenä paikalla CSC-tieteen tietotekniikan keskuksen vanhempi politiikan asiantuntija, kokoomuksen digi- ja tulevaisuusverkoston yksi puheenjohtaja Mia Lindell. Hei! vihreiden tietopoliittisen työryhmän puheenjohtaja, aktiivinen datatalouden asiantuntija ja edistäjä, Maidata Global järjestön perustaja Antti Jogi Poikola. Hei vaan. Ja livenä myös SDPn tiede, ja tutkimus ja teknologinen kehitystyöryhmän sihteeri, Source Creativein vanhempi konsultti Juhana Harju. Tervehdys, hauska täällä. Ja sitten meillä on tuolla etäyhteyksien päässä tietojen käsittelytieteen professori Suomen tekoälykeskus FCAIin varajohtaja ja tietotekniikan tutkimuslaiton HIIT, HEAT, johtaja Petri Myllymäki. Hei Petri. Hei vaan. Hei vaan. <laughs> Eli tällä joukolla päästään tutkiskelemaan, että mitä se onkaan se tietopolitiikka, missä vaiheessa me Suomessa siinä oikein mennään ja sitten myös tätä yhteyttä tutkimuksen ja tietopolitiikan välillä. Uh, Mia, mä satun tietämään, teillä, uh, teillä kolmella ja muutamalla muullakin on tämmöinen uh, tiedepoliittinen, uh, teknologiapoliittinen ryhmä. Voisitko kertoa meille aluksi siitä ja mikä se oikein on? Joo, ihan oikein oot kuullut huhua, pikkulinnut laulellut. Tota, joo, meillä on siis tämmöinen tietopolitiikan yhteistyöryhmä, joka on vuonna 2019. Jogi ja Juhana itse asiassa, jos oikein muistan, niin alkuun laittaneet vähän tälleen niin kuin kaljan parissa, vai miten se nyt meni että tämä olisi tosi hyvä. Lounaalla, joo, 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 louna lounaalla miettinyt, että, että me tarvittaisiin tämmöinen eduskuntapuolueista koostuva, ää, tietopolitiikan perehtyneistä toimijoista niin kuin kokoon ää, ryhmä, ja siitä me lähdettiin sitten silloin joulukuussa 2019. Meillä oli ensimmäinen tapaaminen, ja siellä oli yllättävän monta ja eri puolueista porukkaa ja siellä silloin todettiin, että, että tietopolitiikkaan liittyvää puoluerajat ylittävää keskustelua tulisi jatkaa. Ja sitten että sitä ryhmää täydennettiin eduskuntapuolueista kuuluvilla jäsenillä silleen, että nyt on kaikista eduskuntapuolueista vähintään yksi jäsen. Kaiken kaikkiaan meillä on 21 tänään laskin jäsentä siellä mukana. Ja tota, me työskennellään, no nyt tällä kohtaa pääsääntöisesti etänä jonkun verran ollaan nähty, yksi ainakin on, kaksi, muistanko, ehkä, joo, kaksi ainakin tällaista yhteistyö, niin panostusta ollaan tähän tehty ja aika ketterästi ja yhteistä näkemystä hakevasti me työskennellään. jonkun verran linjauksia, mutta nämä kaikki linjaukset on, on jokaisen ryhmäläisen hyväksymiä. meidän jäsenet toimii aktiivisesti omassa puolueessa mutta ryhmän linjaukset ei kuitenkaan ole puolueiden linjauksia, eli siihen ehkä se raja. Tekemistä tähän asti meillä on tekoälyn etiikkaa koskeva paperi, koronavirusapplikaatioa koskevaa paperia ja sitten on tulossa alustatalouteen ja tietopolitiikan johtamiseen papereita. Okei, kuulostaa, että olette olleet ihan kiireisiä myös tässä viime aikoina. Johanna, mitä ikään kuin jos teidän tarkoituksena ryhmä on edistää tietopolitiikkaa jotenkin politiikan lohkona, niin mitä se oikein meinaa? No, jos mietitään poliittista järjestelmää ja sitä, että miten asiat siellä etenee, niin näillä politiikan lohkoilla on oma merkityksensä. Kyse on siitä, että on poliitikkoja, joilla on asiantuntemusta, kiinnostusta tiettyihin asioihin ja sitten sen ympärille tietysti muodostuu erilaisia neuvonantajia, asiantuntijoita. Virkamiehet voi myös keskittyä. Näitä Mietitään vaikka työllisyyspolitiikkaa. Meillä on tietyt ihmiset, jotka on perehtyneet työllisyyteen ja sen edistämiseen tai sosiaalipolitiikkaan. Mutta sitten kun mennään tietopolitiikkaan, niin ensinnäkin sillä on monta eri nimeä. Saataan puhua digitalisaatiosta, digipolitiikasta tai saataan puhua yksittäistä ilmiöistä, tekoälystä, alustoista, mistä vaan. Mutta tietopolitiikka on tavallaan ajatuksena, että se on termi, joka on sateenvarjo, jonka alle mahtuu nämä kaikki. Ja minkä sateenvarjon alla voidaan sitten tavallaan kehittää niin kuin sekä sitä poliittista niin kuin yleistä perustaa, miksi tämä on tärkeä asia, ja sitten niitä käytännöllisiä kysymyksiä. Että vaikkapa sitä, että mikä on Suomen suhtautuminen alustatalouteen, sen eurooppalaisen regulaation tai sen mahdollisuuksiin, uhkiin globaalisti, ja millaista lainsäädäntöä sitten näihin asioihin vastaamiseen laaditaan. Eli, eli kyse on siitä, että me. Niin kun annetaan jollekin nimi ja sen jälkeen kun on aloitettu nimi, niin se asia on olemassa ja sitä voidaan kehittää. Nämä on aika perustavanlaatuisia juttuja, <laughs> <laughs> mutta, mutta itse asiassa aika simppeleitä sitten kun ne ymmärtää. Äh, mutta tämä työ on, on hyvin alkuvaiheessa, niin sen takia tämmöisissä ihan perusasioissa keskustelussa politiikan lohkosta, sen käytännön toiminnasta, niin joudutaan käyttämään aikaa ja, ja se on vähän niin kuin investointi tulevaan poliittiseen keskusteluun. Kuulostaa perusasioita, mutta nehän on niitä hankalimpia yleensä, vaikka niin. Ää, mites Jogi, ää, missä, missä vaiheessa me ollaan Suomen tietopolitiikassa? Onko se jo vakiintunut vai onko se näissä alkuaskelmerkeissä? No sanotaan, että se on kyllä ottanut ihan hyviä edistysaskeleita tämänkin ryhmän toimesta ja muidenkin toimesta viime aikoina, mutta ollaan on, on se nyt aika alkuvaiheessa vielä ja ennen kaikkea itseäni vähän niin kuin huolestuttaa se, että jos miettii kuinka paljon digitalisaatio vaikuttaa kaikkiin yhteiskunnan alueisiin, niin siihen nähden ää, niin kuin meidän poliittinen järjestelmä on vähän niin kuin jäljessä, että se ei noteeraa niin kuin digitalisaatiota riittävällä vahvuudella siihen nähden, kuinka paljon se vaikuttaa. Ja tämä on niin kuin se, se tota gäppi, mitä me pyrittäisiin kuromaan umpeen. Että niin kuin Juhana sanoi, niin tosi helppo luetella hyviä vaikka työllisyyspolitiikan tai ympäristöpolitiikan tai sosiaalipolitiikan asiantuntijoita – kautta linjan, mutta sitten kun kysytään, että ketkässä on niitä niin kärkipoliitikkoja, jotka puhuu digistä, niin aa, aika tyhjää menee. Siellä on kyllä hyviä tyyppejä, ettei sen nyt ihan päällä ole, mutta että me haluttaisiin, että niitä on laajasti ja kaikissa puolueissa. Miksi me ollaan sitten tässä tilanteessa, että pakka on näin lefällä? No se on ihan vain sen takia, että tämä on aika nuori juttu, että jos miettii, että miten erilaiset politiikkalohkot on kehkeytynyt ylipäätänsä, että joku sosiaalipolitiikka lähti 60-luvulta sen ajan murroksista, sitten tuli 70-luku, öljykriisit, energiapolitiikka, 80-90-luvulla ympäristöpolitiikka alkoi, mutta ennen kuin sekään on niin kuin tullut millään tavalla mainstreamiksi, niin on mennyt vuosikymmeniä, että jos nyt niin Berners-Lee siellä veppiä kehitteli 90-luvun alkupuolella, niin ei siitä nyt ihan hirveän pitkä aika tämmöisessä niin yhteiskunnallisen kehityksen historiassa ole. Että me ollaan vaan nyt tultu siihen aikaan, että sen aika alkaa olla. Et sen aika ei vielä ollut ehkä kymmenen vuotta sitten, mutta nyt alkaa olla. Eli onko tämä tietopolitiikka 2020-luvun uusi, uusi suuri politiikan lohka? Toivottavasti. No, mä voisin tuohon jatkaa, että, että, usein niin yhteiskunnallisissa muutoksissa niin asiat on mahdottomia, kunnes se tulee väistämättömiä. Ja mun tässä on niin kuin sellainen politiikan lohko tai sellainen yhteiskunnan muutosdriveri, joka, jota pidetään vähäpätöisenä, kunnes se lävistää kaiken. Jos mietitään just tätä berners -liitä ja www-sivujen kehittämistä, se oli hauska, hauska semmoinen vekotin ja katso siellä on grafiikkaa ruudulla ja nyt mikään ei pyöri ilman www-sivuja. Eli, eli toisin sanoen niin kuin kyse on siitä, että tunnistetaan niin kuin semmoinen pinnan alla kupliva muutos riittävän ajoissa ja vähän niin kuin lumivyöry niin täytyy kannattaa tunnistaa ennen kuin se tulee niskaan. Niin mun mielestä me ollaan tavallaan siinä vaiheessa. Et meidän täytyy tunnistaa ne valtavat massat niin kuin uusia muutoksia, poliittisia vaatimuksia, jotka on tulossa reagoida nyt. Kuulostaa sieltä Jyri Kasvi tuossa omassa puheenvuorossaan aikaisemmin sanoi, että vanha maailma kuolee ja uusi on tulossa ja pitää uskaltaa kysyä niitä rohkeita kysymyksiä, niin kuulostaa, että tämä on, tämä on vähän sitä samaa linjaa. No, mitäs Petri ää, etäyhteyksien päässä? Ikään kuin tutkimuksen näkökulmasta sä oot tehnyt huikeita määriä, on johtanut patenteihin ja kaikkea, eli sä oot ainakin tässä tieto tutkimuksessa ollut pitkälti mukana, mutta miten ikään kuin tieto politiikan lohkona, mitä se näyttää sieltä tutkimuksesta käsin? No tota, täytyy sanoa ensinnäkin, että mm, politiikka on mulle vähän vierasta, mutta kuulin tosi mielelläni tästä tästä tota, tietopolitiikkaryhmästä ja ehkä semmoinen linkkaisen sen siihen. aamupäivälle vähän aikaa olla paikalla ja siellä puhuttiin esimerkiksi, että miksi, miksi tota, data ja digitalisaatio ja tekoäly ei kuulu minkään ministeriön, oman ministeriön tai jonkun oman suurlähettilään tai komissaarin niin kuin, alueelle Suomessa, vaan se on vähän niin kuin siiloutunut. Jokaiselle sektori, jokainen sektori pohtii niitä samoja kysymyksiä ja tota, ja sanottiin, että ilmeisesti Norjassa esimerkiksi on digiministeri, niin, niin tota, tätä asiaa voisi myös niin miettiä, ymmärrän, että tätä, tämä on just sellainen näkökulma, jota tämä ryhmä nyt, joka on tässä paneelissa, niin, niin ajaa takaa. Ja et ehkä vielä tota, siiloutumisesta, niin, niin omasta näkövinkkelistäni niin olen välillä ollut huolestunut siitä, että, että mun nähdäkseni yksi tapa ajatella vaikka tietoyhteiskuntaa tai digitalisaatiota Digitalisaatiota on ajatella, että mitä elementtejä siinä on. No siinä on data, joka ei ole vielä tietoa, se on, se on jonkinlaista raaka-ainetta. Sitä syntyy joka puolella yhteiskuntaa. Sitten sitä dataa kerätään ja prosessoidaan ja kuljetetaan paikasta toiseen. Me tarvitaan infrastruktuuria, laitteita. Tämä on yksi näkökulma. Toinen yksi näkökulma on, että tekoälyllä datasta ennen kaikkea koneoppimisella niin tota, jalostetaan sitten sitä tietoa, että voidaan käyttää hyväksi vaikka päätöksenteossa tai, tai yrityksissä ja niin edelleen palveluissa laajemmin. Niin, tota, ja sitten yksi näkökulma vielä, että tässä kaikessa niin on mukana niin kun on tietyt meidän arvot, meidän tota, ää, juridiset, eettiset kehikot, ää, yleiset ohjeistukset ja niin edelleen. Niin se siiloutuminen, mihin mä viittaan, niin on sitä, että useimmat menee jonkin johonkin tilaisuuteen, jossa puhutaan aina yhdestä näkökulmasta ja unohdetaan, että se muu maailma on olemassa. Että jotkut ihmiset on keskittynyt täysin murehtimaan sitä, että miten kaikki maailman data saadaan yhteen paikkaan. Ja sitten kun mä kysyn, että niin, miten sillä sitten tehdään, niin sitten sanoo, että no ei kuulu mulle ja mä en, niin ei kiinnosta toi, että ongelmat ratkeaa, kun, kunhan me saadaan nyt data vaan kerättyä. Tämä muistuttaa, jos muistatte, South Parkissa oli niitä tonttuja, kun kaikki ihmettelee aina, että mihin ne toisen jalan sukat on kadonnut, niin selvisi, että tota, nämä pojathan löysi sitten nämä tontut maanalta, jotka oli kerännyt kaikki maailman vasemman jalan sukat yhdeksi vuodeksi. ja sitten niillä oli bisnesmalli, että siitä tulee valtavasti rahaa. Ja se bisnesmalli oli, että kunhan me kerätään ne sukat, niin sitten raha seuraa. Niin tämä on vähän niin kuin semmoinen, tuntuu, että välillä jos juttelee niin data-ihmisten kanssa, niin ne näkee vaan sen asian, tai sitten jos juttelee sitten regulaatiosta, niin se on vaan se, tai tekoäly, ihmiset puhuu tekoälystä ja niin ja tietoliikenneihmiset vaan sitten siitä, että kuinka ne pitit liikkuu. Niin tuota, tällaista siiloutumista, jos niinku vaikka tämä tietopolitiikkaryhmä voi estää, niin se olisi kyllä tosi tervetullutta. Kuulostaa hyvältä visiolta. Jogi, en tiedä, vaikka tonttu, joka varastelee sukkia, mutta ainakin data-ihminen olet. Miten sä näet, että data on yksi asia, mutta mitä kaikkea tähän tietopolitiikkaan kuuluu? Tuo oli ihana puheenvuoro, jotenkin tämä South Park-vertaus ja kaikki. Tätä, joo, se, se on niin kuin, tämä, tämä on tietynlainen dilemma siinä, kun tämä keskustelu on kuitenkin vielä aika niin kuin jäsentymätöntä, niin nimenomaan mä, mä kirjoitin siitä jonkun bloginkin tuossa, missä mä vertasin näitä digi- Aiheita, ikään kuin se on siinä marmorikuuliin, että ne on ihania aarteita, toinen toistaan kirkkaampia ja, ja mukavampia ja kaikki, että täällä olisi tämmöinen juttu, että rakennetaan tämmöinen palvelu ja sitten kaikki ratkeaa, ei maksa kukaan miljoonaa tai jotenkin näin. Mutta ne on kaikki niin kuin erikseen katsottuna tosi hyviä ja hyödyllisiä ehdotuksia, mutta kukaan ei näe oikeastaan sitä metsää puilta. En myöskään minä. Jos mä näkisin, mä olisin varmaan jotenkin jossain muualla kuin tässä rakentamassa tätä tietopolitiikkaa. Mutta että mikä näiden asioiden kytkennä toisiinsa on ikään kuin se systeemisempi ajattelu. Ja sit jos sitä aina peräänkuulutetaan, että ei voi tehdä tietopolitiikkaa ennen kuin nämä asiat on jotenkin lokeroitu, niin se on ehkä mielestäni kuitenkin väärä, väärä lähtökohta, että se tietopolitiikan tekeminen on itse asiassa myös sitä niin kuin yhteisen kielen kehittämistä ja näiden asioiden jäsentämistä suhteessa toisiinsa niin, että alkaa kehittyä semmoinen koodisto, että näistä asioista pystytään puhumaan vähän niin kuin rajat ylittäen. Tässä oli yksi esimerkki, oli, että meille tuli... Että on tämmöinen korkean tason teknologianeuvottelukunta nimetty Suomeen, niin ne oli uurastaneet, ne oli kasanneet ehdotuksia, että mitä pitäisi teknologiapolitiikassa tehdä, ja niitä ehdotuksia oli 222 kappaletta, ja sitten ne lähetti meille sen niin kuin megalomaanisen kyselyn, että näitä alettiin rankkaamaan niin kuin Toisi, että mikä niistä on toteuttamiskelpoinen ja näin. Siis todella hienoa työtä, mutta ei, ei se niin kuin politiikka tuu siitä, että listataan vain niin satoja ja satoja uusia ehdotuksia ja kiilotetaan niitä marmorikuulia yhä säkenöivimmäksi, kun silti kun ne kaatuu lattialle, niin ne vaan virtaa joka suuntaan. Tämä tota, on haaste, mutta samalla just se, että kun tulee yhteen näiden eri, eri tahojen kautta. No se hyvä puoli poliitikoissa meissä on, että me ei olla ehkä kuitenkaan liian syvällä missään yksittäisessä asiassa. Että voidaan liioitella näistä, näistä, eri siiloista toiseen. No sä oot aika syvällä monissa käytännön jutuissa ja tiedät tausta ja me muut ei välttämättä olla ja että siitä syntyy se dialogi. Näinpä. No Mia, onko teillä syntynyt yhteisymmärrystä, että mitä ne marmorikuulat on ja jotenkin, että miten tämä kokonaisuus näyttää vai onko siellä ristiriitoja? No ei tähän mennessä ainakaan omasta mielestä. Meillä pahemmin on ollut ristiriitoja. Ehkä se on tämä, että meillä on niin paljon niitä marmorikulja, että mistä sieltä niin valita ja mitä, mitä lähteä sitten niin edistämään. Mutta tota, ollaan kyllä niin tosi hyvässä yhteistyössä ja yhteishengessä pystytty työskentelemään. Ja toki ehkä siinä korostuu se, että, että ei tehdä pelkästään niin kuin me ryhmä yksinään, vaan me tehdään paljon yhteistyötä muun muassa Sitran kanssa ja virkamiesten kanssa ja pyritään tällaista niin kuin keskustelua ja dialogia avaamaan niin kuin kaikkien kanssa, koska ei, niin kuin Jokikin sanoi, niin ei, ei me kaikesta tiedetä kaikkea. Että se on järkevämpi ottaa niin kuin fiksuja ihmisiä ympärille ja muutenkin tämä, että saataisiin niitä siiloja, siiloja purettua ja, ja sitä yhteistä dialogia niin kuin kaikkien kanssa edistettyä. Ja tota, niin, hommaa on paljon. Niitä tehdään, no, tehdään oikeastaan siinä niin oman työn ohella. Ehkä näinkin voisi sanoa, että, että toki tässä kohtaa se on niin kuin, alku on välillä kankeeta ja just miettiä, että mistä sitä lähtee liikkeelle. Mutta mun mielestä me ollaan saatu niin kuin kuitenkin tosi hyvää työtä jo tähän mennessä tehtyä. Kuulostaa hyvältä. Tässä itse asiassa Petri mainitsi arvot tuossa aikaisemmin, ja ennen kuin tultiin nähään paneelikeskusteluun, niin kysyttiin tuolta osallistujilta, että mikä mielestäsi kuuluu suomalaisen kehityksen jaettuun arvopohjaan. Siellä on tullut muutamia vastauksia, luottamusta useamman kerran, avoimuus, tasa-arvo, läpinäkyvyys, reiluus, ihmisoikeudet, demokraattisuus, alueellinen tasa-arvo. Miten nämä resonoi teidän kanssa? Onko näistä keskusteltu, onko tuttu, onko samaa mieltä? No mä ihan heti nappaisin tuosta, että varmaan ylipäätänsä se, että puhutaan tietoyhteiskunta kehityksestä. Ehkä tietysti tieken pitäisi varmaan muuttaa nimensä siinä mielessä, mutta eihän nyt enää ole mitään tietoyhteiskuntaa, vaan meillä on yhteiskunta, jossa nämä kaikki asiat on hyvin niin kuin läsnä kaikessa arkipäivässä, mikä johtaa sitten siihen, että ei niin kuin tietopolitiikan arvopohja myöskään ole mitenkään erillinen muun yhteiskunnan arvopohjasta. Että varmaan jos kysytään, että mikä, mitä mielestäsi kuuluu suomalaiseen jaettuun arvopohjaan ja poistaa sitten tietoyhteiskunta niin aika lailla samoja tuloksia tulee ja pitäisikin tulla? No mä voisin itse asiassa todeta, että, että, ehdottomasti juuri samalla tavalla, että nämä on meidän arvoja, on, on kyse tietopolitiikasta tai muusta yhteiskunnasta kehittämisestä. Mutta miksi on tärkeää korostaa nimenomaan tässä yhteydessä, on se, että monet ilmiöt, ihan teknologiset ja liiketoiminta, lähtöiset ilmiöt, mitä digipolitiikkaan, tietopolitiikkaan liittyy, niin niissä on vahva arvoihin liittyvä ulottuvuus. Esimerkiksi alustatalous, mistä nyt ollaan kirjoittamassa tätä paperia, niin siellä oli hyvä oivallus eräältä ihmiseltä, jota haastateltiin tutkijalta, että nämä alustat on regulaatiomekanismeja. Ne kantaa mukanaan arvoja, niin sen paikan arvoja, missä ne alustat on rakennettu, kehitetty, perustettu, kuka ne omistaa. Ja kyse on silloin siitä, että, että ne arvot, mitä mitä niin tämä politiikka, tai tietopolitiikka ja siihen liittyvät teknologiat mukanaan kantaa, niin ne pitää pystyä haastamaan. Mun mielestä nämä on aivan erilaisia arvoja, mitä täältä on tullut, mutta millä tavalla me tuodaan ne niin kuin tähän päivään ja tuleville vuosikymmenille. Se on tietyn tyyppistä niin arvopohjasta ei ehkä lähetystyötä, mutta tietynlaista valistamista, missä Suomi voi olla itse edelläkävijä. Tässä oli edellisessä paneelissa putin teeseistä ja tässä nyt valistamisesta, että tässä on selkeästi tämmöistä hurmosta ää, tulossa. Mitäs Mia, miltä arvot näyttää? No mä kyllä yhden Jokin ja Juhanan sanoihin tässä kohtaa, ja itse asiassa toi oli mun mielestä tosi hyvä, mitä Joki nosti tuolta, että meillä on yhteiskunta, ja tieto ja data on, on niin kuin osana sitä, eikä ehkä niinkään erillään. Ja ainakin mitä, mitä nyt niin itse miettii, niin nämä, nämä arvot, on siellä se niin kuin pohja, minkä, minkä päällä sitä perustetaan ja luodaan sitä, sitä keskustelua, koska sehän siis siinä on kaikista tärkein, että, että jokaisesta näistä käydään se keskustelu ja mietitään, että mikä se meillä on se kaikista tärkein, koska jos ei sitä keskustelua käydä, niin sitten siinä kohtaa, kun ollaan rakentamassa, niin se on ehkä vähän liian myöhäistä miettiä enää, tai niin joo, mitäs ne oli ne arvot, mitä siellä pitekään näkyä. Ja se on, jos vaikka puhutaan tekoälystäkin, niin nämä arvot on ne, mikä sitten siellä niin kuin keskustelussa pitäisi olla ihan alusta asti kehityksessä ja keskustelussa en kun, mukana. Ja. Ennen kuin mennään äh, hieman tutkimuksia ja tietopolitiikan rajapintoja, niin mä oon kuullut myös tällaista huhua, että teillä on itse asiassa puolueella ollut kehittäjällä tämmöisiä tietopolitiikka-linjapapereja. Niin mä haluaisin kysyä, että miten näkyy siellä sit nämä niin kun arvot siellä linjapapereissa vai mikä niiden virka ikään kuin on? No, mä voin mainospuheena sanoa, että vihreät on tulossa äh, mullistava uusi tietopoliittinen ohjelma äh, tämän vuoden äh, tässä toukokuussa ja sitä on nyt niinku, työstetty vuoden verran. Ja oli jo niin sanotusti aikakin, koska edellinen paperi oli Jyrki Kasvin vetämästä ryhmästä – vuodelta 2011, että tässä on niin kuin ehtinyt vettä virrata Vantaajoissa niin sanotusti. Mutta joo, kyllä mä toivoisin, että nämä arvot siellä näkyy, että sen nimi on ihmislähtöinen digitalisaatio. Että ihmislähtöisyys on siellä nyt ainakin vihreiden arvoissa sitten kova sana – Joo, mä voin ehkä jatkaa tuosta tosiaan kokoomukselle. Myös nyt tässä parisen vuotta ollut näitä erinäköisiä lipulapusia tehty, semmoinen isompi rutistus, mihin koottiin näitä jokin mainitsemia marmorikuulia vähän enemmänkin ja sen pohjalta sitten ollaan koostettu erinäköisiä muita ohjelmia, mitä ollaan sitten julkaistu, että et kyllä se niin kuin jos miettii näin, niin jokaisella puolueella on kuitenkin jonkinnäköinen näkemys näihin niin kuin tieto- ja data- ja digiasioihin. Ja se on tosi hyvä, koska jos miettii vaikka neljä-viisi vuotta taaksepäin, niin vähenemissä väärin ehkä ollut sille kuitenkaan sellaista keskustelua. Tai varsinkaan, että olisi näkynyt näissä erinäköisissä papereissa. Että siihen nähden mun mielestä niin kuin kehitys on mennyt eteenpäin ja se on mahtavaa, että jokaisella puolueella näitä on. Et, et toisaalta... Miten se nyt sanoisi kauniisti? Se on hienoa, että keskustellaan ja hienoa, että ra niin tehdään erinäköisiä lappusia, mutta sitten tarvitsisi just näitä puhuvia päitäkin sinne mukaan, mistä tuossa aikaisemminkin oli puhe, että enemmän sitä porukkaa, joka uskaltaisi ottaa sen niin omaksi asiakseen, viedä näitä juttuja eteenpäin jokaisessa puolueessa niin kokoomuksessakin, vaikka siellä niitä oikeasti mahtavia osaavia ihmisiä on, mutta ehkä se digipolitiikka, tietopolitiikka ja data ja muut asiat ei ole niin, sanottu, niin sellaisia äänestäjä hmm. mieleisiä asioita. No, täällä ollaan tekemässä niistä äänestäjä mieleisiä juttuja. Mitäs, mitäs Juhana? Joo, mä voisin kehua itse asiassa tätä paperia, mikä vihreältä on tulossa. Sain lukea tämmöisen esiversion ja huomasin, että täällä on todella osaavaa väkeä koottu yhteisen pöydän äärelle tai yhteiseen tota, doksiin kirjoittamaan ää, erinomaisia oivalluksia ja tämmöinen niin kuin laaja, mutta samalla hyvä näkemys yhteiskunnasta, että ei voi kuin hattua nostaa. Meillä näitä ajatuksia ja linjauksia on nivottu meidän niin kuin peruspuolueohjelma työhön. Meillä perustettiin muutama vuosi sitten sellainen työryhmä kuin ja teknologiat millä oli, oli niin kuin fokus nimenomaan näissä asioissa. Ja se oli tietynlainen alkusyö siihen, että lähdettiin kattoon järjestelmällisesti – Näitä asioita erillään, mutta myös linkissä sosiaalipolitiikkaan, työvoimapolitiikkaan, toimeentuloon, tämän tyyppisiin kysymyksiin. Ja se työ ei ole ihan niin pitkällä kuin vihreällä, mutta ehkä tämä hieno esimerkki niin vetää meidätkin sitten mukanaan. Samaa mieltä on kuin Mia siitä, että me tarvitaan niitä ohjelmia, niitä papereita, mutta me tarvitaan myös niitä, jotka nostaa näistä papereista ajatuksia ja käyttää niitä vaikka vaali vaalikentillä tai vaalikamppailussa tai tekee eduskunnassa niistä kysymyksiä. et oikeastaan tämän tyyppistä työtä. Mä toivon, että kaikki puolueet, nämä kolme, jotka on nyt lavalla, mutta muutkin tekee. Voisin tähän lisätä sen, että silloin kun tämä ryhmä kokoontui ensimmäistä kertaa silloin 2019 joulun alla, niin mä tein siihen semmoisen harjoituksen, että luin läpi kaikkien puolueiden kaikki nämä siihen mennessä, tai mitkä mä löysin niin tietopoliisit tai digilinjaukset ja myös hallitusohjelman ja hallituksen tai edeltävän hallituskauden aikaisen tietopoliittisen selonteon ja katoin, että mitä aiheita ne käsitteli, niin sieltä mun akateemisella tarkkuudella löytyi 276 eri asiasanaa, että semmoiset marmorikuulakokoelmat, mutta se oli myöskin hieno huomata, että ei näissä asioissa ei ole semmoista niin kuin linjaristiriitoja puolueiden välillä nähtävissä. Ja toki retoriikka on nyt hyvin tunnistettava, että kyllä se värin niin kuin näkee siitä, että kenen paperi on kysymyksessä, mutta loppujen lopuksi hyvin niin saman henkistä, että mitä, mitä, mitä on ne asiat, mitä pitää edistää. Sanotaan nyt vaikka, mikä se oli. Varmaan avoin data oli aika lähellä aakkosten alussa, ja sitten siellä lopussa, mä en tiedä mikä öylätti, siellä oli sitten viimeisenä, mutta kun mä laitoin ne ristiin, että mitkä puolueet oli mitäkin niin noteerannut, niin kyllä sieltä kärki, kärki 30 oli varmaan semmoisia, mitkä kaikki puolueet oli jollain tapaa niin noteerannut, ja aika samanhenkisesti. Enkä löytänyt yhtään semmoista, missä olisi, että yksi sanoi, että tehdään näin, ja toinen sanoi, että ei ainakaan noin. Sehän on hyviä uutisia tekemään sitten vaan, kun on linjapaperit kunnossa. Uh, hetkeksi haluaisin pysähtyä. Täällä olikin, että on erilaisia linjapapereita ja politiikkaa tehdään, että vaikka näkyviä päitä puuttuu, niin tottahan toki niitä marmorikuluja kuitenkin kiillotaan ja edistetään. Uh, Petri, sä oot tehnyt ihan maailmanluokan huippututkimusta ja myös HEAT tekee sitä tällä hetkellä. Mä haluaisin kysyä sulta, että miten tämä tutkimus näkyy tällä hetkellä päätöksenteossa vai näkyykö Mm, hyvä kysymys. Tota, meillä on ihmiset yrittää olla mukana niin kuin erilaisissa komiteoissa ja päätöksenteossa muutenkin. Tota, sitten ehkä yleisempi kysymys on se, että mm, tota, niin kuin tiedämme kaikki, minkälaisessa totuuden jälkeisessä maailmassa nyt eletään, niin, niin tota, se, että päätöksenteossa enemmän niin tukeuduttaisiin tukeuduttaisi dataan ja tietoon, niin se varmaan on semmoinen missä me mielellään haluttaisiin olla mukana. Ehkä vielä tutkimuksesta voisin sanoa sen, että jos miettii näitä palikoita, jotka nyt tässä digitalisaatiossa mainitsin, joita on, niin, niin, tota, niin ä, Suomihan on monien tutkimusten mukaan niin kun ihan maailman, oliko se nyt, mä kiinsin mukaan niin kun kakkonen uSAn jälkeen ä, siinä potentiaalissa, joka meillä on tekoälyn ja datan hyödyntämisessä. Eli niin kun meillä on kaikki palikat nyt kohdallaan. Meillä on käynyt uskomaton tuuri siinä mielessä, että tekoälyä on tutkittu Suomessa aktiivisesti 40 vuotta. Nämä asiat ei synny kovin nopeasti, mutta jostain syystä tämä on alue, joka on suomalaisia aina kiinnostanut ja siihen on satsattu tosi paljon. Meillä on nyt valtava osaamispotentiaali olemassa. Sitten meillä on, perinteisesti puhuttiin vaikka siitä bittien kuljettamisesta, niin tietoliikenne tietysti on ollut aina vahva alue Suomessa. Sitten datan alueella niin vaikka vaikka nyt tämä Maidata liike joka on lähtenyt Suomesta, mikä mainittiin jo, missä Jogi on ollut mukana, niin, niin tota, nämä kaikki palikat, kun laitetaan yhteen, niin, niin miksi ei Suomi menestyisi nyt sitten? Tämä pitää saada vaan sitten nyt tämä pääoma jotenkin niin kuin hyödynnettyä. Ja tota, miten tämä nyt liittyy niin kuin arvoihin vielä, halusin sanoa sen, että niin kuin puhuttiin, että arvothan meillä perusarvot ja ihmisarvot on kaikilla yhteisiä, ja ehkä se, Tutkimuksen kannalta se ongelma on nyt ei niinkään, että eihän me olla niitä arvoja muuttamassa, mutta että kun tulee uutta teknologiaa, niin tota, miten me taataan, että niitä arvoja ei rikota. Ja, tota, tässä esimerkiksi niin kun tulee sellaisia kysymyksiä, joista nyt on ollut paljon, paljon tota, polemiikkia. Että, että jos nyt rakennetaan koneoppimisella vaikka mm, rekrytointia tukeva järjestelmä jollekin organisaatiolle ja käytetään sitä vanhaa dataa siinä, niin niin jos se organisaatio on, on menneisyydessä suosinut vaikka toista sukupuolta, niin se koneoppimisjärjestelmä, joka sitten käyttää sitä dataa kalibroidakseen toimintansa, niin tota, se oppii tämän tilastollisen ilmiön siitä datasta myös, ja sitten siitäkin tulee syrjivä. Nyt se selvästi rikkoo meidän arvoja, ja, ja tota, haluaisin niin korjata sen, sen tota seikan vaan, että moni sitten sanoo, että no sanokaa sille tekoälylle, että älä syrji ole reilu. Niin tota, ei, ei, ne ole sellaisia ne tekoälyt, ei ne, nehän on vaan tietokoneohjelmia, jotka niin kuin osittain automaattisesti kalibroidaan niin kuin datan avulla. Ihminen siinä on hyvin aktiivisesti mukana. Niin tota, se, että niissä on vaan sitten miljardiparametria, jota tietty algoritmi säätää, niin että se, että saataisiin korjattua sillä tavalla, että sukupuolia kohdellaan tasa-arvoisesti, niin on lähestulkoon mahdotonta. Ja ja tota, tämä on esimerkiksi ehkä todellinen ongelma. Niin kuin aikaisemminkin tota, tuli jo esille, että se tietopolitiikka, tämä tietopolitiikkaryhmä ilmeisesti on kirjoittanut tekoälyn etiikasta paperin, niin tota, ei tekoälyllä ole etiikkaa, ihmisillä on etiikka. Ja nyt se ongelma on se, että kuinka me saadaan nämä tietokonejärjestelmät noudattamaan sitä ihmisen etiikkaa. Ja en malta olla sanomatta, että olen vähän kummastuksella seurannut, kun maailmalta löytyy, yli 200 nyt sellaista paperia, jossa puhut, on niin kuin jonkinlaisia eettisiä kehikoita tekoälylle. Mutta ne toistaa niitä samoja yleisiä periaatteita, niin kuin mitkä meillä on aina ollut olemassa, jotka kaikki länsimaat allekirjoittaa. Niissä ei ole niin kuin tavallaan mitään uutta. Että niin kuin tota, tässä kohtaa tämä hypekäyrä on nyt vähän mennyt katon läpi ja pitäisi vähän rauhoittua ja miettiä, että mistä oikeasti on kyse. Eli ehkä vielä jatkokysymyksenä, että onko, jos näitä kehykkoja on olemassa, niin mikä sun analyysi siitä on, että minkä takia niitä on tehty ja minkä takia se ei ikään kuin on mennyt implementaation asti? No mun pelko on, että tota, ne menee implementaation asti ja ajatellaan jotenkin nyt erotellaan niin kuin tekoäly, niin kuin, että se on jotain uutta ja erilaista, kun se ei oikeasti ole. Se on nyt kehittynyt tässä vuosikymmenien aikana ja nyt voidaan valtavasti tehdä uusia sovelluksia melko näppärästi, mutta noin, niin kun, siis periaatteessa kyse on siitä, että tehdään tietokonejärjestelmiä, jotka avustaa ihmisiä ja ihmisi, ihmiset niitä kontrolloi, niin, niin tota, tässä ei ole tavallaan mitään uutta, että miksi vaikka niin kun syrjintä, niin a, se on niin periaate, joka meillä on olemassa ja on edelleen, niin tota, ei se siitä muutu, että meillä vähän tietokoneohjelmat on kehittyneempiä kuin aikaisemmin. Mitäs äh, täällä live-panelistit, onko tämä ongelma, että me ei oikein ymmärretä, mitä me niinku tehdään, tämä tuota, tieteen ja politiikan vuoropuhelu, onko se ongelma vai mikä teidän niinku analyysi on tästä Petrin kommentista? No Ehkä tohon, niinku, tartun tuohon tekoälyetiikkakeskusteluun, niin se on just näin, että se on aika äh, monisyistä ja paljon hypetetään ja toisaalta se on tärkeä aihe. Mutta siinä usein ne keskustelijat, jotka keskustelevat etiikkapuolesta ja ne, jotka keskustelevat ja kehittää tekoälyä käytännössä, niin ne on jostain syystä aika eri hahmoja. Et ne ei ole niinku samoja hahmoja. Ja, ja to, varmaan niitä poikkeuksiakin on. Ää, yksi, mikä siinä on tietysti niinku, mm, erityistä siinä, että syrjiikö yksittäinen rekrytoijapäätöksissä vai syrjikö rekrytointialgoritmipäätöksissä, on se, että se algoritmi pystyy kerralla syrjään maailmanlaajuisesti erittäin tehokkaasti. Että se on tämä niinku, äh, tota, matikkatuhoaseet kirjan pointti, että, että totta kai niin kaikenlaista äh, epäeettistä tapahtuu kautta linjan, mutta se, se mitä näillä uusilla teknologioilla on mahdollista, niin on mahdollista skaalata pahimmillaan se huono käytöstapa niin kuin tosi tehokkaasti laajalle ja sitten se voi olla vielä, että se tapahtuu huomaamatta, koska se on jotain mystistä ja teknologiaa ja algoritmia, kuka ei edes huomaa, Et se on se, mihin tässä niin kuin, ehkä kannattaa kiinnittää huomiota, mutta tota, joo, tämä keskustelu on niin kuin, yksi, että minkä takia mekin esimerkiksi siihen tartuttiin tähän aiheeseen tällä tietopolitiikkaryhmällä oli se, että se oli silloin niin kuin, tai nyt just eu ollaan edelleenkin tekemässä sitä jonkinnäköistä lainsäädäntökehikkoa tekoälyn ympärille, ja se oli silloin viime keväänä niin kuin alkuvaiheessa, ja nyt se on enemmässä ed johonkin vaiheeseen, ja me haluttiin ottaa siihen se niin kuin koppi, että no mitä niin kuin todennäköisesti, kun nä näitä juttuja vaikka EU-ssa säädellään, niin ennen kuin ne tulee niin kuin suomalaisten ää, rivipoliitikkojen niin kuin ää, työpöydälle tuolla Arkadian mäellä niin silloin on niin kuin tosi pitkällä se prosessi, niin me haluttaisiin tehdä vähän tämmöisiä oikokytkentöjä siihen, että minkälaisia keskusteluita me tiedetään, että on ollaan käymässä ja käydään usein niin kuin virkamiesten ja vaikka tutkijoiden ja asiantuntijoiden välillä. Mutta sitten ne loppujen lopuksi tulee poliitikoille silleen, että tulee joku ministeriön valmistelema e-kirje käsittelyyn yhdessä valiokunnassa jonain päivänä ja sitten ne kuulee, ne kutsuu varmaan Petri Myllymään sinne kuultavaksi ja sitten ehkä jonkun pari muutta tyyppiä ja sitten ne poliitikot lyö nuijan pöytään ja se on niin, kuin niin viimeisessä vaiheessa, että jos täällä on jotain kysymys siitä, että mitä miten me halutaan tätä yhteiskuntaa ohjata ja ymmärtää niin, että ei se ole niin päin, että se teknologia ohjaa yhteiskuntaa, vaan että me pystyttäisiin ottaa siitä semmoinen tietynlainen niin kuin, koppi, että välttää pahimpia riskejä, saada ää, niin kuin tarttua mahdollisuuksiin ja ottaa tästä semmoinen poliittinen keskustelu käyntiin, niin se on ehkä se, mikä on meidän tulokulma tähän juttuun. Hmm. Eli ollaanko me, Juhana, aina myöhässä näissä asioissa tällä hetkellä? No kyllä me aika monissa asioissa ollaan myöhässä ja se ehkä johtuu ei siitä, että ei seurattaisi hmm. niin tarkasti – tai siitä, että ei pidettäisi merkityksellisenä, vaan ehkä siitä, että ei, ei ole sitä yhteistä kieltä ja ymmärrystä näiden niin kuin tärkeydestä. Siis, siis sitä jaettua näkemystä, että miksi kannattaa kuulla varhaisemmassa vaiheessa tai puuttua näihin komission, komission valmisteluun ylipäänsä. Ja muista tässä ollaan niin kuin ihan perusasioiden äärellä. Muistan, kun eräälle politikalle kerroin, omin sanoin, että mitä on lohkoketjut. Ja sitten hän, se lamppu syttyi silmiään, että ei virkamiehet tällä tavalla asunut kertomaan, että niin. Nyt hän ymmärtää, mitä on lohkoketjut. Ja se varmaan auttaa sit ymmärtämään lohkoketjujen sovellutuksia ja, ja niihin liittyviä niin kun, taloudellisia kysymyksiä tai lohkoketjujen käyttämistä vaikka maatalouden, tuotantoketjujen, ruoan, seurantaan tai mihin vaan, jos ymmärtää, mistä on puhe. Eli, eli tarvitaan semmoista ihan perustavallaan niin yhteistä kieltä, Yhteistä, yhteistä keskustelua siitä, että, että mis, mis, mikä tässä on taustalla. No Sitten haluaisin kommentoida pikkusen tätä pessimismiä, että jos ajatellaan, että tämmöinen tota, tekoälypohjainen ää, rekrytointi niin levittää globaaliksi sen syrjinnän, mutta sehän mahdollistaa sen, että se poistetaan globaalisti kun se tulee näkyväksi. Ja, ja tässä on tämmöinen, niin siis miettikää tämmöinen algoritmipohjainen valistus. Et nyt meidän pitää valistaa jokaista rekrytoijaa erikseen, mutta jos valistetaan sitä algoritmia ja, ja niin kuin poistetaan tavallaan tämmöisiä syrjiviä käytäntöjä, koska kyllä mä uskon, että, että se, että jotkut asiat tulee tavallaan näkyviksi, niin aluksi voi hämmentää, ahdistaa, pelottaa, mutta sen jälkeen ne on niin näkyvillä, ne on totta ja niihin voidaan puuttua. Ja tässä on mun mielestä mahdollisuus, on se sitten rekrytointi tai on se mikä tahansa elämän alue, että me hyödynnetään niinku niitä massiivisia kyvykkyyksiä, mitkä on syntyneet ihan viime, viime vuosikymmeninä, viime vuosina. Hmm. Kai se on osittain sitä, että milloin, kuka huomaa, milloin huomataan ja että kukas, niin kuin Petri sanoi, että kukas ihminen sen on sitten sinne ikään kuin koodannut ja ne arvot jotenkin installoinut. Onko Mielä tähän? Joo, mä voisin Tuosta Juhanan puheenvuorosta jatkaa tähän kysymykseen, että ollaanko me aina myöhässä kaikesta, niin tällä jos niin kuin miettii, niin joo, politiikka on niin kuin omansa, mutta sekään ei siellä omassa siilossaan toimi, vaan, vaan osana sitä yhteiskuntaa, tärkeänä osana totta kai tehdään ne viimeiset päätökset sitten siellä Arkadianmäellä, mutta mutta mä haluaisin ehkä huomauttaa siihen, että, että meilläkin on Suomessa on hirveästi toimijoita, jotka tekee tosi paljon sitä duunia siellä taustalla, mikä ei välttämättä aina sinne mälle asti näyttää. Jos näkyy, niin sitten on me pahat lopparit, jotka siellä ennen koronaa pyörittiin ympäri ämpäri, yritettiin valistaa. Mutta sitähän se niin kuin tavallaan se loppauskin on, että me yritetään neuvoa ja, ja oikeasti antaa sitä informaatiota, kertoa vaikka näistä lohkoketjusta sitä ilosanomaa, että mitä se oikeasti on. Ja se, se on niin kuin mun mielestä tärkeää, että, että siinä keskustelussa ei niin kuin eriytetä, että okei, okay, no tuolla on toi politiikka tuolla on toi tutkija ja tuolla on sitten toi, toi paha loppari ja sitten on joku Matti Meikäläinen kadulla, joka käyttää sitä omaa älypuhelintaa, vaan nämä niin kuin kaikki on sulassa sovusta. ja ainakin pitäisi olla tässä keskustelussa. Ja, ja se, että, että niin kuin jokainen tarvitsee niitä kaikkia osia, että me saadaan tästä oikeasti toimiva tietoyhteiskunta, jos nyt sellaisena halutaan tätä tituleerata. Jogi ei ei tykännyt, mutta ehkä mennään sillä vielä tänään ainakin. Petri, voisiko tutkijat, tai mikä on tutkijoiden ja tutkijapolitiikan yhteistyön vastaus tähän, olemmeko aina myöhässä, ja minkälaisia mekanismeja ikään kuin informoida, ja mikä on se tutkijan oikeus ja vastuu valistaa poliitikkoja? Joo, varmaan... Tota, silloin kun EUsta tulee joku nyt seuraava AI-regulaatio, niin sitten ollaan varmaan myöhässä. Tota, ja toivottavasti tässä nyt ei käy huonosti, mutta merkit on vähän huonot. Niin, tota, mutta niin jos miettii päätöksentekoa, niin, niin tota, mä nostasin ehkä esille, että ihan joka päivä sen päätöksenteon erilaisissa organisaatioissa, eli siis niin näitä tällaiset Tekoäly tekoälyjärjestelmät on olla loistavia, loistavia niin kuin päätöksenteon tukijärjestelmiä, Eli, tota, mutta niin kuin ne, ei, ei, ne, ei, ole isäntä, vaan ne on renki. Eli, niin kuin, ne voi auttaa lääkäriä, niin kuin ne ehdottaa, että tässä, tässä lä läpivalosukuvassa nyt on ehkä kasvain. Mutta tota, me varmaankin halutaan, että lääkäri loppujen lopuksi tekee toimenpideehdotukset tai niin kuin päätökset. Ja just ehkä oikeastaan terminologinen ongelma, että Usein puhutaan niin kuin tietokoneiden tekemistä päätöksistä ja mun mielestä siinä tulee se harha taas niin kuin kuvitella, että ne tekoälyt on niin kuin enemmän kuin ne on. Tietokoneet, ne vaan kumminkin laskee, ne ei niin kuin osaa tehdä päätöksiä. Mun, mä, mun niin kuin aivoissa ainakin niin kuin päätöksestä sanana kuulostaa, että joku osaa arvioida monenlaisia eri näkökulmia ja, ja joku osaa ehkä katua vaikka päätöstä ja jollekin tulee paha mieli, jos se tekee väärän päätöksen ei koneet niin kuin tällaisia asioita osaa, ne laskee ja antaa jonkun numeron. Niin, tota, niin jos miettii sitten laajemmin, niin ö, ollaan esimerkiksi kaupunkien kanssa juteltu paljon siitä, että näitä uudenlaisia teknologioita, että miksei niitä käytetä esimerkiksi sitten, niin suunnittelussa enemmän niin hyödyksi, että voitaisiin tehdä vaikka ennusteita, että kannattaako nyt rakentaa yksi megalomaaninen sotekeskus yhteen paikkaan vai kymmenen pienempää ripotella ympäri kaupunkia. Mitä seuraa, jos suljetaan nyt joku pääväylä kahdeksi vuodeksi remonttia varten, niin miten silloin ihmiset toimii. Niin kun, että tätä, tota, tätä, voisi tehdä paljon, paljon enemmän tällaista päätöksenteon tukea niin kuin sekä niin kuin kaupungeissa että niin kuin kansallisella tasolla. Nythän on esimerkiksi akuutti kysymys on, että mitä tehdään AstraZeneca-rokotteen kanssa. Ja tota, nyt voisi olla, niin kuin, jos, jos meillä olisi työkalu tehty valmiiksi, niin voisi olla, että jonkinlainen järjestelmä tekisi jonkin skenaarioita ja sanoisi, että jos, jos nyt lopetetaan rokottaminen, niin mitä hän sitten seuraa, tai jos, jos jatketaan, mitä hän siitä seuraa. Data on mun ymmärtääkseni olemassa, ja, ja tässäkin tulee se, niin kuin, myös se kysymys, että kuka tällaisen järjestelmän tekee, sen pitää olla läpinäkyvää siinä mielessä, että mitä dataa siihen käytetään. Että jos niin kuin se tekoälyjärjestelmä tai päätöksentekoa tukeva järjestelmä niin opetetaan Twitter-datalla, niin se varmaan sanoo, että lopettakaa AstraZeneca heti, koska suurin osa ihmisistä tuntuu olevan sitä mieltä. Jos taas otetaan ihan oikeita dataa vaikka Briteistä, niin se sanoo, että ei, ei ole niitä veritulppatapauksia enemmän kuin, kuin tota verrokkiryhmässä, eli jatkakaa huoletta. Niin kuin, mutta hyvä puoli siinä, että mä en niin tarkoita, että teknologia ratkaisee kaiken, mutta tällaisissa teknologiajärjestelmissä tietokoneessa on se hyvä puoli, että jos tehdään niin sit selväksi, että tämä perustuu tähän dataan ja tässä on tehty tällaisia valintoja, niin sitten me ainakin tiedetään, niin kun voidaan kritisoida niitä ja olla sanoa vaikka, että no mä en usko tuohon tietokoneen suositukseen, koska siinä nyt käytettiin Twitteriä eikä sitä oikeaa dataa. Kuulostaa hyvältä. Se on vielä se kysymys, että onko meillä niitä osaavia politiikkoja kautta virkamiehiä, jotka osaa kysyä noita kysymyksiä, että mihin on tämä mallinnus oikein perustuu. Ei, ei ole. Ja siis sinänsä eihän se tarvitse mennä mihinkään tekoälyihmeellisyyksiin. Kyllä, me niin kuin kautta historian ollaan tehty vaikka kaupungissa erilaisia miljoonien investointipäätöksiä sillä pohjalla, että joku konsultti on tehnyt analyysin tota laskentamallin vaikka jostain liikennevirroista ja tuloksena on joku luku, joka sanoo, että rakennetaan tai ei rakenneta ja hintalappu on tämä ja sitten se tulee johonkin lautakunnan pöydälle ja siellä sitten ihmetellään, että no niin ja näyttää siltä, että matkaajat lyhenee ja ja näyttää siltä, että joo tehdään. Ja eihän tässä kukaan kyseenalaista, jokainen joka on ikinä tehnyt mitään niin kuin edes niin kuin harjoitustyötasosta laskenta-analytiikkaa tietää, että sillä on aika iso merkitys, että mitä sinne laittaa sisään. Sille algoritmille silloin on aika iso merkitys, että minkälainen laskenta siellä on, ja sitten tulee joku tulos. Ja jos se tulos on, että tässä se on, niin se on totuus tietyllä tavalla, jota ei edes osata kyseenalaistaa. Tavallaan tämmöiset niin laskennalliset tuotokset hirveän usein otetaan niin kuin sellaisenaan, eikä niitä kyseenalaisteta. Tai sitten se nimenomaan kyseenalaistetaan niin, että sille ei ole taas mitään väliä, että se kyseenalaistetaan, koska tulos on päätetty vääräksi, koska AstraZeneca sitä tai tätä, niin silloin taas ei ole mitään väliä, että kuinka hieno ja täydellinen algoritmi siellä on taustalla. Että kyllä tämä läpinäkyvyys siinä, ja mä en usko, että se välttämättä on poliitikkojen juttu, mutta ihan samalla tavalla, kun meillä on julkisuuslaki ja tietyt asiat on julkisia, että niihin voi perehtyä, jos alkaa niin sanotusti haiskahtaa, niin samalla tavalla näiden päätöksenteon taustalla olevien algoritmien ja niiden niin kuin, parametrien pitäisi olla tarkasteltavissa. Silloin se on ehkä joku tutkiva journalisti tai joku muu, joka lähtee kyseenalaistamaan sitä. Muistan tässä oli joku vuosi sitten, kun tuota, ää, toi. Työ- ja elinkeinoministeri oli, oli tota, laskelmoinut jotain energia-asioita jossain Excelissä, jossa oli joku ihan naurettava virhe, joka piti hirveän tappelun jälkeen niin kuin julkisuuslakia käyttäen saada kaivettua sieltä se Excel ja sitten siellä oli niin kuin ihan bugi. Niin ei tämmöistä pitäisi olla. Et se pitäisi olla että totta kai. Siinä on kaikki. Katsokaa ja löytäkää ne bugit, auttakaa meitä tekemään parempia päätöksiä. Tuolla oli niitä avoimuus- ja luottamusarvoja, niin ehkä liittyy myös vahvasti näin. Mielestäni tämä on äärimmäisen hyvä esimerkki, että AstraZenecan nyt nämä vedot. Mä ymmärsin jostakin uutisesta, että itse asiassa veritulporiski niillä, jotka oli saaneet tämän rokotteen oli pienempi. Eli tämä estää koronan tarttumisen ja, ja vähentää veritulppia. Ja sen veritulpan takia tai sen riskin takia rokotusten lopettaminen on täyttä hulluutta. Mutta se kertoo siitä, että me eletään edelleen ihmisten maailmassa. Ja kun tällä yrityksellä on tiettyä maine-taakkaa, leipätyössä niin teen maineen hallintaa, kriisi, kriisejä analysoin ja, ja autan asiakkaita, niin silloin kaikki tarttuu. Ja kaikki semmoinen negatiivinen niin tarttuu, tarttuu siihen, eikä sitä millään siitä saa pois niin kauan kuin se Twitter-mölinä johtaa poliitikkoja tai sitten sellaiset voimat, jotka mun mielestä on osin yhteiskunnassa haitallisia, rokotekriittiset, eli täysin hullut, jotka on sun lapsesi suomeksi, niin, niin saattaa niin kuin saada voimaa siitä, että hei nyt, nyt näyttää, että tuohon voidaan iskeä. Ja miksi tämä on tärkeää että tämän tietopolitiikan osalta, kun on uusi muodostumassa oleva politiikan lohko, niin on hirveän helppo... Niin freimata se, siis kehystää se tietynlaiseksi tai, tai kertoa, että se on nyt näiden niin kuin hörhöjen niin kuin puuhastelua tai se on, se on just sitä lohkoketjua ja ja ja, ja volttia ja kaikkea. Että oikea politiikka on niin kuin siellä, missä perustetaan sellutehtaita ja, ja tota niin, niin rakennetaan uusi keskussairaala. Se on politiikkaa. Niin tässä on mielestäni sellainen niin kuin tietynlainen niin kuin vastuu mun mielestä niillä, jotka tässä lavalla nyt on, mutta myös politikoilla, jotka näistä asioista puhuu, että niin sivistää itseään ja niin puhuu totta ja, ja niin rauhallisesti ja rakentavasti niin kuin kertoo, mistä on kyse. Ei ole tulossa mitään ihme-applikaatiota tai ihme teknologiaa joka ratkaisee kaiken, mutta toisaalta ei ole tulossa myöskään mitään koneiden vallankumousta, mikä orjuuttaa ihmiskunnan. Et kyse on tavallaan siitä, että on ihan samanlaista niin politiikkaa, samanlaista niin kehittymistä, kehittämistä askel kerrallaan kuin mikä tahansa muu. Mutta johtuen siitä, että tässä on nämä niin globaalit mittasuhteet ja se, että teknologia rakentaa uuden päälle ja, ja muuttaa kaikkea, niin se, se vaikutus on niin suuri. Hmm. Mutta tässä vaaditaan malttia ja ymmärrystä ja, ja jos voitte, niin pysykää pois Twitteristä. Toverilla <häsittää> SDPstä on kyllä vahvaa retoriikkaa, kiitos tästä. Joo, mä ehkä jatkan tästä. Kiitos Juhana. Mahtava. Mietin tuohon, niin kuin just, että, että jos niin kuin miettii yksittäisiä päätöksentekijöitä, poliitikkoja, niin ihan samalla lailla hekin ovat sama, niin kuin, samanlaisia tallaajia kuin me kaikki muutkin. Eli he, heillä on omat mielenkiinnot sieltä täältä tuolta ja omat vahvuudet ja omat taustat, minkä kautta sitten asiantuntijuutta on kertynyt ja muuta. Että, että se on kuitenkin niin kuin tärkeä miettiä myös niin, että, että näissä päätöksentekijöissä on osaavia ihmisiä, eri taustaisia ihmisiä, miehiä, naisia, nuoria, vanhoja, erinäköisistä elämäntilanteista ja eri arvopohjiltakin. Ihan se, että saadaan sitä niin kuin variaatiota sinne, että ei tulisi näitä tällaisia vinoutumia, vaan saataisiin oikeasti sellaista yhteistä keskustelua ja niiden pohjalta sitten oikeasti pystyttäisiinkin käymään sitä niin kuin vaikeatakin keskustelua, että okei, no minkä takia se pitäisi olla noja, oot sä itse asiassa sun perustelussa onkin tollainen tuolla ja koska se on se ainakin, mitä mun mielestä me tarvitaan. No, onko teillä viimeisenä vinkki vitosina antaa tähän aiheeseen, että miten me saadaan ne poliitikot tai orrastavat poliitikot kiinnostumaan tietoyhteiskunnasta ja näistä aiheista, että saataisiin sinne se kattava joukko ihmisiä keskustelemaan mukaan? Kuntavaalit on meneillään, nyt on aivan chanssi antaa muutama vinkki. No kyllä, kyllä mä sanoisin, että kuntavaaleissa niin joku voisi puhua tavallaan siitä, että millä tavalla tämä niin kuin suomalainen kunta, mikä on hieno konstruktio – niin millä tavalla se on valmiina niin tähän aikaan tai tuleviin vuosikymmeniin? Minkälainen kyvykkyys silloin ymmärtää niin tietopolitiikkaa, hyödyntää niitä välineitä ja ottaa, ottaa, käyttöön sellaisia asioita, jotka parantaa kuntalaisten palveluita, laskee kustannuksia ja mahdollistaa niin ihan uusia asioita? Keskustelin eilen, eilen tota, helsinkiläisen kuntapolitiikon kanssa, joka kertoo, että koronassa on ollut paljon huonoa, mutta myös hyvääkin, että eräs – Sellainen Helsingin kaupungin tuottama palvelu, jota oli varattu vielä vuosi sitten, niin, niin siihen varaukset tehtiin puhelimella soittamalla tiettyyn kellon aikaan tietylle ihmiselle, joka kirjasi ne ylös paperiseen ajanvaroskirjaan, niin se oli saatu digitalisoitua ja yllättäen tämän palvelun käyttöaste oli viisinkertaistunut huolimatta koronasta. Meillä on sellaisia taskuja täällä, joihin on jäänyt kaikenlaista vanhaa ja se, että kun me siirretään niitä pieniä juttuja niin tähän, tähän niin kuin digitaaliseen maailmaan, niin se voi tarkoittaa ihan huimia asioita koko maan tasolla. Ja meillä suomalainen kunta, niin sillä on sama vastuu, on sillä pari tuhatta asukasta tai sitten 600 000 plus. Ja Se on oikeasti semmoinen asia, mitä me ei aina tajuta. Eli siis sellaisia ketteriä kevyitä julkisen hallinnon digitaalisia innovaatioita, joita, joita sitten voitaisiin kunnissa käyttää, tarvitaan. Ja sitten niitä paikallistason poliitikoita, jotka puhuu näistä asioista. Ja, jotka innostaa kuntalaisia. Niin ehkä tämmöisillä askelilla niin päästään tavallaan siitä, että puhutaan ylätason jutuista ja, ja sitten sit, sit, niin kuin ei, ei muisteta, että mitä se tarkoittaa niin kuin tässä arjessa. Mä voisin tähän lisätä sen, että, että jos miettii nyt vaikka näitä tulevia kuntavaaleja, niin, niin sekin, että totta kai siellä pitää niin kuin ehdolla olijoiden nostaa itse sitä aihetta. Se nyt on ihan selvää. Mutta toki se on vaikea siinä kohtaa itse nostaa sitä aihetta, jos ketään ei oikeasti kiinnosta. Eli ihan yhtä lailla se pitää olla äänestäjilläkin se kiinnostus. Ja niin kun, no, tavallaan totta kai hekin tarvii sitä niin kun tietopohjaa, mistä lähtee sitten kysymään tätä. Mutta se, että, että ihan niin äänestäjätkin sen asian esiin ja toisi sitä sinne keskusteluun. Ja toinen on sitten, kun miettii näitä kaiken näköisiä vaalikoneita, mitä on, jos jonkinnäköistä, mitä ehdokkaat sitten täyttelee, niin tällä hetkellä ei ollut itse asiassa yhdessäkään vaalikoneessa yhtäkään kysymystä minkäännäköistä digitalisaatiota tai tietopolitiikkaa niin kuin liittyvää. Niin mun mielestä sekin on vähän huolestuttavaa, että jos mediassakaan ei tähän tartuta, miten se voi tulla sitten edes siihen keskusteluun. Tässä on tieken vaalikoneelle kysyntää kenties siis. Esiogi. no mä mietin sitä, että Tietyllä tavalla varmaan se on, niin kuin, jos digitalisaatio on sun ainoa vaaliteema, niin tuskin pärjää ihan hirveän hyvin vaaleissa, mutta onneksi sen ei tarvi olla. Se on minusta hienoa myös, että ne poliitikot, joilla on kosketus tähän tietopolitiikan teemaan ja digitalisaatioon, niin niillä on myös muita kiinnostuksen kohteita ja se tekee myös tästä, niin kuin, ei me haluta tietopolitiikasta niin kuin uutta siiloa näiden siilojen rivin jatkeeksi, vaan sen nimenomaan pitäisi olla jonkinnäköinen yhdistävä tekijä ja, ja siinä mielessä, että ne ihmisetkin, jotka on sitten tietopolitiikasta kiinnostuneita, niin niillä voi olla muita, muita menestymisen edellytyksiä. Kyllä mä niin kuin näkisin, että varmaan kaikissa puolueissa on niitä ihmisiä ää, tai sanotaan puolueiden sympaajissa, en tiedä onko sitten puolue kirjalla tai ei, jotka, nä jotka niin kuin näkee sen niin kuin, hei, digitalisaatio muuttaa maailmaa aika paljon, pitäisikö täällä olla jotain tekemispolitiikan kanssa. Että jos tämä niin sytyttää lampun, niin mä olen ihan varma, että kaikista puolueista löytyy aika paljonkin niitä ihmisiä, joilla tämä tää lamppu syttyy ja, ja niin kuin kannustaisin toisaalta niitä ihmisiä omien puolueiden sisällä, vaan nostaa sitä asiaa esille ja sitten ehkä puolueita katsoa sille vaikka jopa opportunistisesti kohti tulevaisuutta, koska niin kuin Juhana sanoi, että se mikä on nyt mahdotonta on kohta väistämätöntä, niin kyllä mä niin kuin johtoportaassa näkisin sitten sinne tulevaisuuteen ja antaisin näillekin ajatuksille tilaa, joka johtaa sitten, että alkaa syntyä niitä niin tekemisen paikkoja. Että eihän tällä hetkellä niin kuin sille ei saa ääni, mutta ei, ei sitten ole myöskään hirveästi mitään kiinnostavia niin kuin positioita, missä voisi tietopolitiikkaa edistää niin kuin poliitikkona. Helsingin kaupunki on siitä erityinen ja hyvä esimerkki, että tänne on niin kuin perustettu, mikä oli tieto, Poliittinen jaosto tai jotain, en muista ihan tarkkaa nimeä. Mutta tätä, missä on niin kuin ehkä käsittääkseni ensimmäisenä kaupunkina Suomessa noteerattu, että hei, tämä on iso juttu, joka vaikuttaa kaupunkiin aika paljon. Helsingin kaupungilla on mitä 40 000 työntekijää ja 800 tietojärjestelmää ja kaikki pyörii digin ympärillä, niin miksei siihen voisi olla myös? poliittista ohjausta ja keskustelua sen ympärillä. Ja se johtui siitä, että täällä sit paikalliset poliitikot oli nähnyt sen ja tavallaan niinku vaatineet sitä, että se tuli kuitenkin sieltä puolueista. Toki kaupungilla oli siihen myös niinku sit virkamiehillä niinku symppäsivät sitä ja sieltä löytyi se, että hei, tehdään näin. Että poliitikot ja virkamiehet löysivät sen niinku tekemisen kentän. Joka taas sit Helsingissä voisi ruokkia sitä, että joku ehdolle lähtevä voi jopa niinku ajatella nähdä itsensä vaikka pyrkimässä tähän Positioon. Jos saa vielä lyhyesti jatkaa, tämä korona-aika on ollut hyvä esimerkki siitä, miten ensin saatiin toimimaan testaukset. Siihen tuli ketterä tietojärjestelmä, joka pystyi ohittamaan sen tunnin, tunnin puhelinjonotuksen, jolloin kaikki käytti sitä, jotka vaan pysty. Ja nyt rokotukset, mun ymmärtääkseni, toimii avariomaisesti ajavaraukset ja muistutukset sun muut että Kun on pakko tehdä paljon lyhyessä ajassa, niin sitten tehdään. Mutta millä tavalla tämän tän niin äh, liikkeen sai säilymään sitten koronan jälkeen? Koska, koska siinä sen jälkeen kun on, on oppinut tekemään jonkun asian nopeammin, helpommin, mukavammin, ja se, se käyttäjäkokemus, asiakaskokemus, kansalaiskokemus on positiivinen, niin ei sitä palaa enää vanhaan. Ja Sitten se, se säästää meidän kaikkien yhteisiä voimavaroja. Kyllä mä haluaisin, että joku poliitikko puhuisi tästä asiasta erityisesti, mutta ei sen tietopolitiikan nimen ja brändin kautta, vaan niin kuin näiden asioiden kautta, koska, koska siellä se on oikeasti tärkeä yhteiskunnallinen ja kunnallinen kysymys. Todellakin. Onko Petrillä vielä vinkkejä kuntapolitiikoille tai politiikoille ylipäänsä, että mitkä on tärpeä vaaleihin tieto politiikan suhteen? No, ehkä kompassi vielä niin kuin, jonkinlainen hyvä teema voisi olla jonkinlainen mm, innovaatio, positiivinen ä, suhtautuminen digitalisaatioon tai, tai teknologiaan. Eli niin kuin, tällä tarkoitan sitä, että mm, tota, Ymmärrän, että ihmisten on vaikea seurata, että mitä kaikkea niin kuin, tapahtuu teknologian kehityksessä, mutta niin kuin, ää, just Twitterissä, jossa nyt ei ehkä pitäisi olla, niin siellä niin kuin on, ihmiset puhuu paljon vaikka terminaattoreista ja tällaisista höpö, -höpö -uhkista, kun taas sitten niin kuin, todellisessa maailmassa, niin nyt se niin kuin on, on edessä, niin on esimerkiksi, että jos me ajatellaan vaikka sellaista teknologiaa, joka on kehittynyt viime vuosina paljon, niin kuin, niin kuin kuvantunnistus, jota voidaan käyttää vaikka Mä avaan mun kännykän, se tunnistaa mun kasvot. Tosi kiva, kiva sovellus, näppärämpi turvallisempi kuin PIN-koodi. Autoissa on kehitetty näitä kaistavahtajia tai vaikka automaattisia jarruja jo vuosia ja nehän pelastaa henkiä. Siellä se ei ole edes tämmöinen naissuhää, vaan se on tosi tärkeä varuste. Niin, ja sitten taas toisaalta on ollut paljon puhetta siitä, että samaa teknologiaa, ihan samaa teknologiaa voidaan käyttää, että tietty valtio voi poimia tietyn niin kuin, tota, etnisen ryhmän ihmisiä kaduilta. Ei edes niin kuin, niitä ei tarvitse edes tunnistaa, että kuka se on, vaan että niillä, heillä on tietyt kasvonpiirteet, jotka viittaa tiettyyn etniseen ryhmään ja viedäänpä leirille uudelleen koulutettavaksi. Tätä me ei varmaankaan haluta, mutta niin kuin, se teknologia on kaikissa näissä tapauksissa sama ja mä oon huolestunut siitä, että... Niin kuin, Regulaatio usein ajatellaan, niin kun, että kielletään jotain, jolloin jos niin sit sanotaan, että no, kielletään nyt tämä teknologia, että varmistetaan, ettei nyt niitä uiguureja poimita kadulta, niin samalla me heitetään sitten romukoppaan paljon tärkeitä ja hyödyllisiä käyttötarkoituksia. Eli niin kun, teknologia sinänsä ei ole hyvä tai paha, vaan se käyttötarkoitus. Ja tota, regulaatiosta vielä haluaisin sanoa, että siitä nimenomaan tulee aina semmoinen, en ole regulaatiota vastaan ollenkaan päinvastoin, mutta tota, niinku korostasin, ehkä hyvä vaaliteema olisi jonkinlainen innovaatiopositiivinen tai mahdollistava regulaatio, että hyvä esimerkki esimerkiksi Suomen menestystarina Nokia perustuu GSM-standardiin. Tota, joka on semmoinen yhteisesti sovittu pelisääntö, että kaikki käyttää nyt sitä samaa standardia, niin se mahdollisti paljon. Niinku tällaisia pelisääntöjä kaipaisi niin enemmän teknologian suhteen ja ja tämä oma data, missä Jogi on ollut mukana, on erinomainen esimerkki, että yritetään kehittää pelisääntöjä, jotka mahdollistaa luo uutta, eikä niin, että ajatellaan aina, että Euroopalla on ehkä vähän se maine, ja mä pelkään, että tässä voi käydä huonosti, on, että kielletään nyt varmuuden vuoksi, kun ei ihan ymmärretä, mistä on kyse, ja silloin muut pelurit maailmassa, USA, ja Kiina, etunenässä, juoksee nauraen pois ja sanoo, että kiitos tästä, niin tota, tämmöisiä teemoja mä mielelläni kyllä kannattaisin. Kuulostaa hyvältä siellä, Aimo Annos tärppejä, joka suunnasta sekä kuntavaaleihin, mutta myös ylipäänsä ehkä politiikkaan ihan Suomen tasolla tuonne EU-tasolle. Uh, tässä vaiheessa haluaisin muistuttaa yleisöä, että me jätetään tuossa lopussa ihan vähän aikaa yleisökysymyksille, Eli jos sellaisia on aiheesta kuin aiheesta, panelistille kuin panelistille, niin sellaisia voi nakkaa tonne uh, tapahtuma-alustalle. Mutta mä ehkä haluaisin tarttua vähän tuohon, mistä puhuttiin, että EU tuli tässä jonkinlaisena siivuna esiin. Niin haluaisin jotenkin teiltä kysyä, että minkälainen ikään kuin Suomen ja EUn ja miten tämä tietopolitiikka Suomessa, jota te olette – ikään kuin ehkä työstäneet, mutta miten se vertautuu ikään kuin Suomen tietopolitiikkaan EUssa? No mä voin sanoa sen, että niin kuin todella iso osa meidän niin kuin tietopolitiikasta tulee EUsta. Se tehdään siellä ja se vaikuttaa kaikkeen ja sitten kun se on täällä, niin sitten on vähän niin – sääntelyosalta mukinat pois. Mutta eihän se synny siellä yhtään sen enempää tyhjiössä kuin täällä meidän omatkaan lainsäädännöt Suomessa. Ja suomalaisilla on aika hyvät, niin kuin sanotaan, koko ajan ehdottomasti suurempi vaikuttaja EU:ssa Ja yleensä niin semmoisena niin pragmaattisena ja myös niin kuin, että on osoitettu, että asioita tehdään niin kuin ja kokeiltu. Niin silloin vaikutusta, että kyllä niin kuin suomalaiset pystyy vaikuttamaan EU:ssa, mutta sitä ei niin kuin loppujen lopuksi aika harvat Suomesta tekee EU-vaikuttamista. Se on aina paljon kiehtovampaa yrittää tapella täällä jostain lainsäädännössä, millä ei niin kuin loppujen lopuksi olekaan niin suurta merkitystä, jos katsoo asioita vähän isommassa kuvassa. Te olitte, Juhana, kirjoittanut että alusta paperia ja onko nämä alustat nyt esimerkki tämmöistä taas, että myöhässä ollaan tyyppisestä asiasta? No ei ehkä myöhässä niin kuin sinällä, tai ollaan myöhässä siinä pelissä, minkä, minkä on avannut Yhdysvallat – johon sitten hyppäsi Kiina omalla tavallaan, niin kyllä siinä pelissä ollaan myöhässä. Ää, et jos mietitään, onko EUssa ssa syntymässä tämmöisiä vastaavia dominantteja, alustoja, jotka sen lisäksi, että ne on näitä regulaatiomekanismeja, kulttuurin, tota, troja, kulttuuria kuljettavia trojalaisia hevosia ja, ja sitten myös valtavan tuottosa liiketoimintaa, niin, niin tota, tällaisia ehkä meillä ei ole tulossa. Mutta sitten se, Kysymys on siitä, että voiko EU nyt, kun jäätiin siitä ensimmäistä lähdöstä, niin miettiä toista lähtöä, eli sitä, että millä tavalla näitä alustoja reguloidaan ja niin, tai niille luodaan sellainen niin kuin regulaatiokehikko itse asiassa tämä Petrin mahdollistava lainsäädäntö oli ihan loistava, tai mahdollistava regulaatio oli loistava, koska se, sellainen pitäisi niin kuin alustoille luoda. Eli tietyt pelisäännöt, jotka pätevät ainakin EU-alueella, mutta mieluiten sitten jollain tavalla globaalisti, jotka sovitaan sitten, sitten muiden mahtien kanssa tarvittaessa vaikka kauppaneuvottelukehikossa. Eli toisaan sanoen niin kuin mietitään, että mistä näissä on pohjimmiltaan kyse. Mikä on sitä politiikkaa, missä se teknologia, se innovaatio ja se voitontavoittelu ei vie, vaan politiikka määrittelee ne, ne rajat. Ja tässä muun mielestä EUlla on suuri mahdollisuus, ja tässä Suomella on suuri mahdollisuus niin kuin vaikuttaa EU-suuntaan. Kyllä valitettavasti nyt kun on perehtynyt niin kuin tämmöiseen niin kuin vähän nyanssi puoleen, nimenomaan tähän alusta-asiaan, niin on paljon sellaisia juttuja, jotka, jotka tulee ja sitten niitä täällä lähdetään implementoimaan, vaikka et se kaikista tehokkainta olisi semmoinen niin jatkuva niin kuin ympyrä tai semmoinen palautemekanismi, että me syötetään EU-tasolla jotain asioita, joissa niistä sitten väännetään, niistä tapellaan, niistä keskustellaan, sovitaan, neuvotellaan. Sen jälkeen, kun ne tulee tänne, me ollaan tavallaan jo sen asian asiantuntijoita, koska me ollaan oltu rakentamassa sitä pohjaa, mistä se koko poliittinen linjaus lähti liikkeelle, jolloin se implementointi Suomessa on paljon helpompaa jolloin meidän on helpompi luoda liiketoimintaa, joka noudattaa näitä, näitä säädöksiä, joka ymmärtää, mistä on kyse. Jolloin meidän taas helppo rakentaa asiantuntemusta Suomessa – ja lähteä sille seuraavalle kierrokselle vaikuttaa uudestaan. Ollaanko me tässä voittamassa kehässä? No, no me, me, me ollaan, ehkä, me, ollaan ehkä, vähän sille ulkokehällä. Et meidän pitäisi kyllä mennä sinne mukaan. Mutta mut tämä on, tää on jännä juttu kyllä, ja tämä ei ole pelkästään tietopolitiikka. Tämä on niin monella politiikan lohkolla, että jos oikeasti haluaa vaikuttaa, niin sit vaikuttaa sinne EU-hun ja, ja niin kuin hankkii pohjatiedot, perustiedot ja katsoo Brysseliin. Ja yhtäkkiä huomaankin, että on paljon isommissa pöydissä, mitä Suomessa edes on. Mutta se, että miksei näin ole toimittu laajemmin, niin se on mun hyvä kysymys, jossa meillä on ehkä niin skarppaamisen paikka. Onko Mielä vastausta, että miksi emme ole toimineet näin? Voi, jos mulla siihen olisi vastaus, niin en varmaan tässä istuisi, <coughs> vai miten se nyt menikään. Mutta, tota, mut siis joo, komppaa kyllä molempia, molempia, näissä, että et siis se, miten se nyt sanoo, Monta vuotta ollaan tätä samaa asiaa pyöritelty ja siitä keskusteltu, että miksi suomalaiset ovat aina myöhässä EU-asioissa. En, niin niin. en tiedä, tuleeko se koskaan muuttumaan. Mä toivon, että se tulee, koska olisihan se ihan kiva olla joskus ajoissa. Mutta sekin, että, että jotenkin minusta tuntuu, että suomalaiset ja suomalaiset toimijat herää siihen, siinä kohtaa, kun sieltä EUsta tippuu jonkinnäköinen paperi, joku regulaatio, että ahaa, mikäs tämä on, ai tämä vaikuttaa meidän toimintaan tällä ja tolle ja sitten aletaan vetään kauhean haloo, mutta siinä kohtaa se on tosiaan jo ihan liian myöhäistä, koska silloin ne isot raamit on jo lyöty lukkoon, niin se on todella vaikeaa yrittää sitten enää muuttaa sitä isoa kuvaa. Mutta jos niin sitä, että pystyttäisiin proaktiivisesti olemaan siellä paikalla ja tiedettäisiin vähän etunojassa, että mitä sieltä on tulossa, kun tiedetään, että okei, no siellä on tällaisia isoja digiaiheisia niin kuin regulaatioita mietinnässä. No okei, no kuka niistä saattaisi tietää, missä voidaan keskustella. Ihan yhtä lailla sielläkin on, on virkamiehistöä, kenen kanssa pitäisi puhua ei vain pelkästään poliitikkojen, vaan se, että päästäisiin sinne niin kuin pikkupiireihin ja päästäisiin siihen keskusteluun mukaan jo ennen kuin sitä regulaatioa ollaan kirjoittamassa tai se tippuu jonkun virkamiehen työpöydälle, niin se, että he tietäisivät, että aah, okei, no Suomessa olikin tämä, tämä tietty taho, joka tietää tästä, että otanpa yhteyttä. Tyylisenä. Minkä takia, jos minusta on siinä hyvä esimerkki, että niistähän on noussut tämmöinen ikään kuin poliittinen kysymys ihan EU-tasolla, josta käydään ihan kansalaiskeskustelua vähän Twitterissä muun muassa ex-president Donald Trumpin bänneistä, että se on ikään kuin politisoitunut aihe, mutta minkä takia Suomessa ikään kuin sit sitä politisaatiota ei tapahdu ja sitä kautta tota keskustelua ei käydä ikään kuin täällä? No jos puretaan tuota yhtä hyvää keissiä, minkä mainitsit, niin se oli tosi kiinnostavaa, että millä tavalla ää, niin kuin Trump hävisi käytännössä niin kuin verkoista. Tämä Parler-palvelu, mikä, mikä sitten poistettiin kokonaan tuota Amazonin alustalta, niin, niin, se oli vähän, vähän ja, ja, aika erikoista keskustelua siellä käytiin. Mutta sitten toisaalta, että jos kokonainen niin kun tiettyä porukkaa palveleva some Vedetään alas sen takia, että ne ei ole lukeneet Amazon Web Servicen käyttöohjesääntöjä, ja sieltä löysi Amazonin juristi, jonka pykälä, jota oli rikottu, ja saman tien ruksi päälle. On se nyt vähän erikoista, että minkälaisessa maailmassa me eletään. Mutta toisaalta tässä Amazon alustana käyttää niin kuin isoa valtaa määritellessään ne pelisäännöt. Mutta mitä poliitikkojen ja politiikan, ja nyt mä puhun ehkä EU-tason politiikasta, täytyy tehdä, on määritellä pelisäännöt niille pelisäännöille. Miten niitä noudatetaan? Ei me voida yhtäkkiä ruveta noudattamaan niin yhdysvaltalaista oikeusperinnettä ja Kalifornian osavaltion niin kuin, tota, oikeutta globaalisti sen takia, että et ne sattuu sijaitseen siellä nämä yhtiöt. Vaan meillä täytyy olla jonkinlainen niin kuin kyky niin kuin haastaa vaikka näiden alustojen tekemiä päätöksiä, joilla on yhteiskunnallisia implikaatioita. Mielestäni EU tässä pystyy olemaan se toimija. Mutta se, että, että millä tavalla niin tämän yhteiskunnallisen keskustelun saisi syntymään niin, että sitä käytässä rakentavasti, niin siihen minä toivon apua niin teiltä kaikilta teiltä täällä lavalla. Koska jos mennään sinne Twitteriin, niin sit nopeasti on se, että oliko Trump niin kuin oikeassa vai väärässä. Ei siitä ole kysymys, kysymys. Tai onko se kyse sananvapaudesta? No ei oikeastaan siitäkään vaan siitä, että onko meillä olemassa niin kuin jonkinlainen niin kuin kehikko, oikeudellinen kehikko tai yksityis, yksityisten yritysten niin kuin kyky määrittää pelisääntöjä niin kuin globaalille vuorovaikutukselle. Ja jos on, niin sille pitää tehdä jotain. Tuo on minusta kysymys, mitä pitää ajatella oikeasti vähän laajemmassa piirissä. Että, että sen takia, miksi tietopolitiikka tulee nyt, niin sen aika alkaa olla nyt, koska nyt me aletaan törmää tämmöisiin Trump bänneihin, joilla on oikeasti merkitystä. Ja sitten me ollaan ihan imeissään tässä. Ja, ja tietyllä tavalla tämä varmasti tulee johtaa siihen, että syntyy jotain ihan kokonaan uudenlaisia instituutioita. Meillä on tietyt perinteiset kaikki ymmärtää, mikä on sanomalehti ja sanomalehdillä on jonkinnäköinen niin kuin asema, ja niitä on reguloitu, ja mediat on, ja sitten on tullut ö, teleoperaattorit, ja mikä, mitä ikinä, niin kuin yhteiskunnallisia instituutioita, jotka on vakiinnuttanut asemansa, niillä ymmärretään, mikä on julkisten toimijoiden rooli, mikä on yksityistä, ja mitkä on pelisäännöt. Niin se, että nyt tulee näitä uusia ilmiöitä, niin niihin tavallaan – perstuntumalta pyritään yrittää niin kuin sovittaa niitä ympyränmuotoisia palikoita neljän muka mu mukaisiin reikiin, niin kuin joku sen sanoi, että onko tämä nyt näin vai näin, että kun ennenkin oli mediat, nyt on, esimerkiksi tämä Australian keissi, missä on sitten niin perinteinen media vastaan Google ja Facebook ja, ja tota, ne, se, että jos yritetään mennä, saada nämä uudet ilmiöt sopii vanhoihin instituutioihin ja niiden sääntöihin, niin silloin kyllä niin kuin rikotaan joko sitä reikää, eli sitä vanhaa instituutiota, tai sitten rikotaan sitä uutta ilmiötä tosi pahasti. Että kyllä se tietopolitiikan tehtävä on nimenomaan niin kuin uudistaa sitä ja luoda ihan uusia käytäntöjä. Me ei tiedetä, mitä ne on, mutta varmaan se ehkä tietynlainen joku metsäpalo tähän tarvitaan, että poltetaan pois nämä niin kuin vanhat, vanhat ajatusmallit, että ehkä sitten sieltä myöskin niin kuin poliittisten toimijoiden joukossa varmaan on paljon sellaisia, jotka eivät tule haluamaan koskaan rakentaa näitä uuden tietoajan instituutioita ja ehkä ne sitten on vielä pari kolme kautta eduskunnassa, koska näin tämä maailma menee, mutta toivottavasti sinne tulee sit sitä uutta ajattelua ja myöskin vanhat voi oppia uusia ajatuksia. Varokaa vain. Vanha maailma palaa uuden tieltä. <laughs> ja Mia, onko miestä apua Johanan avun huudolle, että miten tämä tehdään? Joo, ehkä musta jotain apua saattaa olla, mutta toivottavasti meitä olisi muitakin sieltä avun tarjoajia. Mutta siis joo, se on juuri näin, että, tämä niin kuin Digitalisaatio ja tietopolitiikka ja kaikki siihen liittyvä niin vaatii sen, sen ajatusmaailman uudistamisen. Me ei voida niin kuin automatisoida ja digitalisoida vanhoja asioita ja ajatella, että okei, kun me tehdään tämä, niin sitten kaikki toimii ja meillä on mahtavat palvelut ja näin päin pois, koska ei, ei, se, ei se vaan mene niin me tarvitaan uutta ajattelua, meidän pitää räjäyttää ne vanhat mallit sieltä, että me voidaan luoda jotain uutta ja oikeasti toimivaa, koska se vanha ei toimi siellä digitaalisessa maailmassa ihan samalla lailla. Yksi esimerkki on vaikka puhutaan datataloudesta paljon. Se on terminä jo alkanut yleistymään. Mutta siinä hirveän selvästi näkyy se, että perinteisesti ihmiset ajattelevat, että mulla on lompakko ja sen avaa ja siellä on rahaa, ja mä annan rahaa jollekin ja mä saan siitä jotain tavaraa tilalle ja sitten mä omistan sen tavaraa ja näin. Ja sitten jos ajatellaan, että dataa niin omistettavana astina, niin se ei toimi ihan. Se on totta kai se on resurssi, joo, sillä voi tehdä asioita, mutta toisaalta se on aika niin liukenevaa ja sitä voi kopioida, se on niin kilpailematon hyödyke ja sitten nämä alkaakin nämä ihan perustalousteoriat niin kuin pikkuhiljaa niin kuin romuttumaan joltain reunoilta, eikä ole, totta kai sitä on tutkittu paljon, mutta ei se niin kuin tässä perusdatatalouspuheessa ole vielä sitä niin kuin ehkä semmoista ymmärrystä siitä, että se ei ole niin kuin sovitettavissa Perinteisen rahatalouden malli, se on jotain ehkä samanlaista jossain määrin, mutta sitten on jotenkin myös erilaista. Niin se erilaisuuden ymmärtäminen ja hyväksyminen olisi niinku ehkä se lähtökohta. Olisipa meillä aikaa pureutua dataan erilaisiin metaforiin ja erilaisiin teorioiden siinä taustalla ja mitä GDPR-filosofissa mielessä tarkoittaakaan, mutta se on ehkä seuraavan keskustelun aihe. Äh, ennen kuin äh, päätellään asioita, haluaisin kuitenkin käyttää hetken siihen, että käännetään katseet kohti tulevaisuutta. Me ollaan puhuttu tänään äh, useissa eri paneeleissa ja myöskin teidän kanssa, että miltä tämä tietoyhteiskunta oikein näyttääkään. Teidän kanssa tänään, että mitä tämä tieto, politiikka, politiikan lohkona voisi meinata. Ja tullut myös hyviä askelmerkkejä eteenpäin. Mutta äh, jos kääntää katseen kymmenen vuotta eteenpäin, niin miltä näyttää Suomi tietoyhteiskuntana? 2030. Mikä on kestävä suomalainen tietoyhteiskunta vuonna 2030? Ehkä professoristasolla mennään ensimmäisen tässä kysymyksessä, eli Petri, minkälaisia visioita sinulta löytyisi? Aa, nyt tota, ei löydy niin kauhean hyvää visiota suoraan muuta kuin, että linkkaan tuohon äskeiseen loistavaan keskusteluun, niin kuin, ää, tota, ja ehkä yritän valaa jonkinlaista optimismia, tota, että Facebookit ja Twitterit selvästi on kasvanut suuremmaksi ja merkittävämmäksi kuin kukaan ymmärsi. Ja ehkä tässä on optimismia siinä mielessä, että jopa USAlle ne taitaa nyt olla jo liian suuria ja näitä pelisääntöjä nyt kaivataan, Eurooppa voi niitä kehittää ja toivottavasti tulee muut maat mukaan. Ja sitten se vielä semmoinen optimismi aamupäivältä, kun muistan, kun joku sanoi, että no näähän kumminkin nämä on tällaisia juorupalstoja, tai niin kuin sille, että ne, ne en vähättele niiden vaikutusta, selvästikin vaikuttavat jopa USA presidentin vaaleihin, mutta niin kuin, jos miettii yhteiskuntaa ja kaupallista sektoria, niin, niin tota, ei, eihän se nyt ole maailman tärkein asia, että ihmiset pääsee juoruilemaan ja keskustelemaan toistensa kanssa, niin meillä on tärkeitä sektoreita, meillä on terveys, ympäristö, liikenne niin edelleen. Ja kaikki tämä data on vielä niin kuin meillä hallussa. Ja nyt ainakin jos jotain ollaan opittu, niin on, että ei tehdä samaa virhettä nyt kuin näiden Facebookien kanssa. Eli anneta sitä kaikkea dataa, Suomen dataa tai Euroopan dataa kenellekään tällaiselle monoliittiselle pelurille, vaan luodaan pelisäännöt, joilla me hallitaan yksilöt ja äh, niin kuin kunnat ja valtiot, ketkä nyt hallitseekaan niin yhteisten pelisääntöjen niin kuin vallitessa tätä dataa, niin kuin, eli, eli vielä on, on yhteiskunnallinen ja kaupallinen data ome, ihan omissa nä, nä, näpeissä, ja, ja aamupäivällä joku taisi sanoa, että ensimmäinen erä hävittiin, mutta ehkä tämä on 12-eräinen nyrkkeiluottelu, niin nyt, nyt kello soi ja toinen erä alkaa. Hyvät, eli yhteiset äh, pelisäännöt, ei virheiden, toistelua ehkä dataan liittyen me ei anneta kaikkea pois, se on ihan hyviä visioita. Mites muut? No mä voisin ehkä tuohon jatkaa, Oma visio, mitä tässä on päivän aikanakin aika monet nostanut, on se johtaminen sieltä. Kuka johtaa, miten johtaa tietopolitiikkaa Suomessa 2030. Toivottavasti jonkinnäköinen niin kuin yhteen toimiva taho. semmoinen, joka toimii kaikkien ministeriöiden ja virkamiesten ja sidosryhmien ja ja niiden Matti meikäläistenkin kanssa niin kun yhteen ja, ja tuo sitä niin yhtenäistä keskustelua, on, onko se sitten johtamassa digiministeri vai joku muu, mutta se, niin kun, että siitä käytäisiin kuitenkin se keskustelu ja semmoinen jonkinnäköinen johtajuus siihen luotaisiin. SDP on, on työn liike, työväen liike ja nyt näin hauskan meimikuvan tänään tota, siinä puhuttiin, etätyöväen liikkeestä, niin mä luulen, että mä aletaan olla sellainenkin. työ ei mihinkään katoa ja kymmenen vuotta on tosi lyhyt aika, mutta se on myös tosi pitkä aika. Ja meidän, on, se on ehkä yksi vaikeampia niin ajanjaksoja ennakoida. Mutta mitä mä ennakoin, niin meille tulee muutoksia niin kuin nimenomaan siihen, miten me mielletään niin kuin työn tekeminen ja se, mitä on työ ja millä tavalla voi ansaita, kehittää itseään, yhteisöään, auttaa työnantajaa eteenpäin, tehdä globaalia liiketoimintaa ja voittoja. Et se tulee muuttumaan, se on ehkä se isoin muutosajuri. Ja mitä se vaatii? Se ei vaadi pelkkää tietopolitiikkaa, vaan se vaatii sosiaalipolitiikan, se vaatii työvoimapolitiikan yhteensovittamista, koulutusjärjestelmää, joustavuutta työnantajien täytyy ymmärtää, niin kuin kehittää työntekijöitä, antaa niille vapauksia, antaa niille koulutusta. Se vaatii hyvin monenlaista. Mä mietin tässä, kun puhuttiin datan omistajuudesta, oli erinomainen pointti tässä. Että mä olen esimerkiksi antanut Garminille ihan valtavasti mun dataa, siis jo niin kymmenen vuotta, niin kuin ja nyt unenlaatu ja muuta. Mä koen, että mä omistan sen datan, mutta mä toivon, että joku päivä Garminilta soitetaan, sanotaan, että me ollaan analysoitu sinut ja niin kuin Tehpä tällä tavalla, niin voit paremmin. Tämä siis, niin avaa valtavia uusia mahdollisuuksia, jos se käytetään oikein. Ja miksei meillä sitten 10 vuoden päästä Suomessa olisi useampia niin datavetosi -hyvinvointi, data hyvinvointivalmentajia, jotka kertovat sen, että käytä vähemmän Twitteriä, niin verenpaine laskee ja nuku enemmän, niin, niin tota voit paremmin. Ja Tässä on sulle kello, joka osoittaa, että näin se toimii. Eli toisin sanoen, mä uskon, että 10 vuoden päästä Suomi on nykyistä hienompi maa, jossa tehdään töitä, voidaan paremmin ja jossa poliittinen keskustelu on, on tota entistä virkeämpää ja, ja sellaista niin kuin rakentavampaa. Näin minä uskon. Ehkä me sitten vihdoin nukutaan paremmin, kun se kello kertoo meille, että nukun nyt paremmin. Mites Jogi ja visiot? Joo, kymmenen vuotta on tosiaan aika aika lyhyt aika, mutta toisaalta aika pitkä, niin kuin Juhana sanoi. Mulla oli just semmoinen hyvä palaveri viime viikolla se tutkimushanke porukan kanssa, joka pyöri siinä 2010, eli kymmenen vuotta sitten, ja sitten me muisteltiin ja katoltiin vanhoja slideja, se oli tämän sosiaalinen media tota, niin kuin kansalaisyhteiskunnan tutkimushanke, ja se oli sitä alkuaikaa, kun ajateltiin, että tämä somehan niin kuin, tämä demokratisoi soi kaiken, ja, ja oltiin niin kuin ihan siinä hypessä, että nyt niin kuin maailma avautuu, ja vähän me tiedettiin siitä, että mihin se menee ja että Twitter vie verenpaineet kattoon. Että kyllä, siinä niin kuin voi paljon tapahtua. En, en lähde ennustaa, mutta mä sanon, että kyllä, ihan varmuudella joka tapauksessa se Suomen niin kuin, ä, tulevaisuudessa tulee nojaa osaamiseen. Et si siitä ei pääse y yli eikä ympäri. Ja siihen panostaminen ei niin kuin koskaan mene hukkaa Ja, ja tota, se, että panostetaan osaamiseen, niin sit se kanavoituu siihen, että mitä ikinä maailma tuokaa meidän syliin, niin osaava kansa pystyy siitä ottaa koppia. Ja sitten tuossa kyllä Miaa komppaan sen johtamisen puolella ja Tuota, voi vähän valottaa sitä, että mitä ajatuksia siinä vihreiden paperissa tulee olemaan. Että kyllä, niin kun ei haluta uutta siiloa siilojen äh, riviin tietopolitiikasta, vaan ehkä se tietopolitiikan pitäisi olla ensimmäinen, ensimmäinen niin horisontaalinen äh, aj ajatus ja kerros siinä, että miten sitä johdetaan Suomessa niin, ettei niin myöskään sitten ministeriöt kinaa keskenään siitä, että kenen tontilla joku asia on, että... Katsotaan, että olisiko meillä sitten 2030 jo tämä, tämä asia niin kuin etabloitunut, että meillä on hyvä, hyvä digitalisaation johtaminen, oli se sitten ministeriöksi nimetty tai joku muu entiteetti, mutta loppu se kisailu. Toivokaamme näin. Kiitos hyvistä visioista. Myös edellisessä paneelista 2030 mennessä ollaan myös ratkaistu resurssiongelmat ja energiankulutus. Meillä on aika kiire tässä kymmenen vuotta eteenpäin. Kiitos panelisteille sekä täällä että Petrille siellä etänä. Ja kiitos myös itsessä teille kaikille osallistujille päivän mittaan. Eli yhteinen kiitos kaikille meidän päivän keskustelijoille, kaikille, jotka on osallistunut keskusteluun tuolla alustalla sekä sosiaalisessa mediassa. Mä en ainakaan keksi hirveän paljon parempaa viettää juhlapäivää, kun näin saada keskustella näin monen innokkaan ja viisaan tyypin kanssa.